Käytiin vähän. Oota. Yeah, I'm going to rap wow. Wow. Niin suritaan ihan vitusti. Ota vähän pienemmää vaihdetta halos. Njau. Tarvitaan vähän enemmän vauhtia ja pienempi vaihe. Moottori huutaa liikaa. Pitäis olla isompi vaihe. Ja, mutta ei tarvitse. Muista niinku pitää niinku mutkista vaihda pienemmälle. Päästään helpommin liikkeelle. Isommissa se on ihan hirveetä yrittäkö. Me ollaan ku rallikuski. Hei katsojat, seuraavaksi Esko täällä. Köpikallio on mulla täällä suuntabluusin vielä. Piki ja Köpi, se on kaksikko, jota koko Suomen kanssa tuntee. Mä joskus tossa, mä itse asiassa tunnan ja... Me ollaan nautin elämästä hetkestä mitättömästä, kunnes se taas häviää. Nautin elämästä hetkestä pienestä, kun saan autolla ajellaan. Perkele! Perjada! Älä nyt ojaa vedä perkele! Malttia, Nikolas! Mulla ei oo. Malttia halua, mä en halua... Et muista mitä äiti sanoo, me ei nouki tätä autoa ojasta. Huomio. Mä en enää auki, kun mä en auki. Sä et pysty noukkimaan, eikä näitä traktorille lupaa käyttää.